Tip. Moikka rakkaat muruset Indigo Investorotista. Mä oon Ilves ja mä ajattelin tehdä tämmösen pikasen kaikille elementeille yhteisen tulkinnan ihan nyt kevätpäivän tasauksen kautta Ostaran fiiliksien kunniaksi. Nyt alkaa virallisesti kevät ja ääni lähtee. Ja astrologinen uusi vuosi, kun lähdetään oinaan kautta päin, niin katsellaan ihan, mitä tämä kevätpäivän tasaus tuo meille, tämä uusi, upea, ihana kevään sykli. Eli ei ole elementti, eikä horoskooppimerkki uskollinen. Ota se, mikä resonoi. Ja muistetaan, että universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Me ollaan kaikki eri sykleissä eri aikajanoilla ja asiat tapahtuu meille kuitenkin kaikille, kaikki, aina ihan just oikeaan aikaan. Mitä viestejä on mun örvelöille, rakkaille murusille? Tosiaan tää on tää Animal Spirit, The One Unknown Animal Spirit orakkelipakka ja me saatiin majava. Veden elementtiä ja pakan pohjalle jäi. Tuli kärpänen ilmaa. Ja etten mä selitä täällä ihan läpi ja pääni, niin. Mä kyttään vähän täältä. Kyttään teille vähän täältä. Eli tää puhuu hard worker, lojaali, väsymätön ja perhe ensin. Tämä kortti on tervetullut näky. Tämä puhuu loputtomasta rakkaudesta ja innostuksesta, mitä tulee perheeseen, perhesuhteisiin, perheestä huolta pitämiseen. Ja edelleenkin, niin kuin mä aina nillitän, perheen voi muodostaa ihan vaikka kaksi ihmistä tai se sielun perhe, mikä meillä on. Majava työskentelee väsymättömästi projektien parissa ja kun se on aloitettu, niin se työ on tasasta. Se voi kestää viikkoja, kuukausia tai vuosia, mutta se tullaan silti tekemään kunnilla loppuun. Vähän tämmöistä lanttien ritarin energiaa. Ja tämä kortti ilmestyy silloin, kun kysymyksessä tai on ajankohtainen joku tällainen projekti tai asia, mikä vaatii just tätä pitkäjänteisyyttä, pitkän tähtäimen projekti, mikä tulee myös kantamaan sitä hedelmää pitkälle ajalle. Eli tosiaan me aloitetaan nyt uusi sykli tässä astrologisessa uudessa vuodessa kevään aikana. Ja keskitytään siihen, mikä on olennaista. Ja se, mikä me aloitetaan, niin me halutaan viedä se niin kuin loppuun tyylillä. Ja Tuli Kärpänen puhuu inspiraatiosta. Tuli Kärpänen sisältää tuhansien tähtien valon. Se on puhdasta, valoisaa ja paljastavaa. Tämä on korkeavärähteleväistä energiaa. Hän puhuu niin kuin inspiraation hetkestä tai inspiraation heräämisestä, mutta myös semmoisesta ohikiitävästä inspiraatiosta, mikä saattaa helposti tai nopeasti myös haihtua, ellei siihen tartu heti. Ja jotenkin mukava, että se tuli tämän majavakortin kanssa, koska Tuli Kärpänen puhuu sitä inspiraation leimahduksesta, intohimosta, siitä kipinästä, mikä kun siihen tarttuu, niin voi työstettynä kestää tosi pitkään, vaikka läpi elämän. Se voi puhua runoudesta, musiikista, jostain keksinnöstä tai sitten ihan vaan sitä jotain, mitä löytyy meidän omasta sisältä. Eli nyt napataan se Tuli Kärpäsen ihana inspiraation hetki, se uusi valon ja elämän pilkahdus, mikä siellä on, mutta ei päästä sitä haihtumaan, vaan otetaan tämä majavan energia, työstetään sitä meille rakkaiden ihmisten kanssa, pidetään siitä huolta. Niin me tehdään.
Ja sitten me kyttäillään keijupakasta. En luo käänteisiä tästä pakasta, että tiedätte, mitä viestejä näyttää kevätpäivän tasaukselle, mun murusille örvelöille. Mitä viestejä ohjelmia opastusta mulla on kanavoitavana? Tätäkö minua kanavoitavana? Sitten ihmisiä aina pitää kuulla. Kevätpäivän tasaus. Pakan pohjalle jäi kuu, ravun ja kalojen energiaa heti. Eli se meinaa myös tätä inspiraatiosta. Kuu on haaveilijoiden planeetta, inspiraation planeetta. Sitten meillä on Two of Summer, eli tämä on maljojen kakkonen. Ja sitten meillä on Ace of Summer, tämä on maljojen S. Ja miekkojen kasi, Eight of Winter. Eli täällä on paljon rakkautta, paljon tunteita, vesielementtiä, mutta myös täällä on epäilyksiä ja ne saattaa keskittyä sinne oman pään sisälle. Pakan pohjimmainen kuu. Se kertoo syvistä tunteista, intuitiivisyydestä, mutta myös voi olla pelkoja tai asioita, mitkä on nousemassa pinnalle käsiteltäväksi, niin kuin tämä uusi sykli. Ennen kuin me voidaan aloittaa se, meidän pitää lopettaa vanha ja taputella ja reflektoida asiat, sekä hyvät että huonot, mitä on tapahtunut edellisessä syklissä, että me pystytään vapauttamaan ne ja päästämään irti. Eli mitä nyt on tulossa pinnalle, niin ota ne käsittelyyn, siisti ne, päättele langat ja anna palaa eteenpäin sitten. Tämä voi puhua polusta, mikä on löytymässä ja nimenomaan tunteista, mitä tulee pinnalle, koska täällä on Two of Summer, se puhuu rakastumisesta, rakkaudesta kahden ihmisen välillä. Joo, okei, tämä voi olla myös platonista rakkautta vaikka ystävän kanssa, mutta mä koen vahvasti, että tämä on nyt tämmöistä niin kuin romanttista rakkautta nimenomaan, koska jos seurat mua Instassa, päivän kortiksi tuli kanssa eri pakastaan, niin sinne tuli New Moon ja se puhuu lupauksesta. Ja uudesta alusta ja uuden syklin aloittamisesta myös. Mutta tämä puhuu tosiaan rakastumisesta, että nähdään se toinen ihminen sellaisena kuin se on ja hyväksytään se toinen ihminen sellaisena kuin se on. Kaikki ne puutteineen, mahdollisine vikoineen se ihminen on silloin täydellinen. Ja tämä puhuu myös peilaamisesta, reflektoinnista, niin kuin tässä. Siellä on heijastus vedessä ja tässäkin he kohtaa toisensa kasvoista kasvoihin. Mikä tilanne on, niin syviä tunteita on pinnalla. Maljojen S, se puhuu uudistuneista tunteista, uudistuneista rakkaudesta. Joillekin tämä voi meinata uutta rakkautta, mutta joka tapauksessa tämä malja on ylitsevuotavainen. Uuden suhteen aloittaminen tai uudelleen aloittaminen. Tämä puhuu myös tästä syvästä intuitiivisuudesta, mitä sanoo myös Q. Ja tämä tulikärpäinen täällä, tulikärpiäinen. Voimakkaita tunteita nousee ihan varmasti pintaan, mitä tulee kiintymykseen, rakkauteen, myös siihen omaan rakkauteen tai niin kuin rakkauteen omaa itseä kohtaan. Ja ei pidä pelästyä, jos siltä tulee myös niitä negatiivisia tunteita tai epäilyksiä. Niin kuin mä kiljuin äsken, ne tulee pinnalle sen takia, että me voidaan käsitellä ne, koska elämä ei vaan helvetti ole pelkästään hattaraa ja vaahtokarkkien paistamista ja ruusulla tanssimista. Ei ole. Jos joku väittää niin, niin se puhuu paskaa. Elämään kuuluu ylä- ja alamäet ja mukavien tunteiden rinnalle kuuluu myös ne varjosammat tunteet. Ja jos tämä puhuu parisuhteesta jonkun kanssa tai yleensäkin yhteydestä johonkin, ketä me rakastetaan, niin ne pitää nostaa kaikki pinnalle ja käsitellä. Ei voida sulkea silmiä siltä, että tämä nyt vaan on täydellistä. Ei. Ja siitä puhuu tämä miekkojen kasi, eli Eight of Winter. Eli
tässäkin tämä ajelehti tuommoisella jääautolla mukamas ansassa, ei mukamas pääse liikkeelle, mutta kun se harppaisi vaan, kehtais helvetti, niin se olisi tuossa tukevalla maalla. Se pääsee helposti astumaan siitä pois. Eli nämä voi meinata ajatuksia tai huolia tai murheita tai ahdistusta, mitä on oman pään sisällä. Mutta mä nimenomaan haluan painottaa, ja tämä kortti ja tämä pöytäkin painottaa sitä, että ne on pelkoja. Se on jossittelua ja se on illuusio siitä, että sä oot mukamas kädetön. Itseluottamuksen puute tai se kommunikaation puute ehkä sen toisen ihmisen kanssa pitää sut tuolla kusisella jäälautalla ajelehtimassa. Eli mitä on sydämessä, mielessä, ne pitää tuoda pinnalle. Miljoona, en ota. Maljojen kakkonen. Täältä tulee nyt jäätävä määrä. Jäätävä määrä rakkautta. Ihanaa. Aha. Ja hirveästi maali ja vesielementti on ihan tosi vahvana. Rapu, skorpioni, kalat, tunteet, rakkaus. No sehän tuli sitten sieltä. Nehän tuli erään näppärästi. Mun riimukivet putoilee. Ja maljojen kakkosen tarkenti maljojen kymppi, eli Ten of Summer. Tämä on Happily Ever After. Tämä on oikeasti ihanaa. Tämä puhuu, että jos sulla on ollut vaikeuksia tai jotain haasteita, mitä tulee rakkauteen, se sanoo tässäkin, älä luovuta, sinun suhteesi voi parantua, jos sä haluat. Maljojen kymppi puhuu emotionaalisesti täyttävästä elämästä, perheestä. Majava puhuu myös perheestä, ihmistä, joihin sä luotat, suhteesta, mikä kantaa pitkälle. Tämä voi olla oikeasti tämmöinen joku uudet tunteet, uusi rakastuminen tai uusi rakkaus. Mutta tässä nämä ihmiset kohtaa toisensa silmästä silmään ilman mitään ruusunpunaisia tai paskanruskeita laseja. Ja näkee niin kuin ihan aidosti toisensa. Ja se on hyvä. Se johtaa tähän pitkäaikaiseen sitoutumiseen. Täällä oikeasti voi olla jollekin kihlat tai joku tämmöinen syvempi sitoutuminen joka tapauksessa, mutta tämä on ihan tosi emotionaalista, tosi syviä tunteita. Maljojen S:n tarkempi maljojen kuningas, niin kuin mä kiljuun, rappuskorpioni, kalat voi olla sun oma merkki tai sä voit olla tekemisessä tämän merkin kanssa, mutta en pakota. Ja tämä sanoo, tässä lukee, a romantic partner you can trust. Eli romanttinen partneri, johon voit luottaa. Tämä on ihminen, joka tuntee syvästi, joka on yhteydessä omiin tunteisiin. Hän on tunneälykäs. Hän on avannut sydämensä. Tämä maljojen kuningas on täällä nyt avannut oman sydämensä. Hän on yhteydessä omiin tunteisiin. Ja se on tämä maljojen S. Eli joku avaa sydämen ja siltä tulee sitä tavaraa ihan helvetisti. Hirveä määrä rakkautta. Rakkauden tulva, se nyt on, tämä kuulostaa tosi imelältä ja klisseiseltä, rakkauden tulva, mutta se on nyt sana, minkä, tai niin kuin sana pari, minkä mä nyt kuulen mun päässä. Ja ehkä se oikeasti pitää paikkansa, jonkun sydän aukeaa, joku avaa sydämensä ja sillä on ihan hirveä määrä rakkautta. Olisi joku toinen ihminen jotakin toista ihmistä kohtaan, tai sitten tämä on niin kuin rakkaus omaa itseä kohtaan ja ennen kaikkea rakkaus omaa itseä kohtaan, elämää kohtaan. Ja kun me osataan rakastaa itseämme tällä tavalla, niin se tulee meille ihan varmasti takaisin. Mutta mä näen täällä kyllä Heeponkia, joka on suuresti täynnä rakkautta. Jollekin tämä on oikeasti uusi ihminen, joo. Ja hän on kuningas. Hän ei ole lähetti eikä edes ritari, vaan hän on kuningas. Eli täysin kypsä tavallaan, valmis siihen sydämen avautumiseen. Eli uusi ihminen tai sitten jollekin tämä on parantuminen, sydämen parantuminen, uudelleen lähentyminen, se kipinä, mikä siellä on ollut, niin se syttyy taas. Mutta niin kuin mä sanoin, niin siihen pitää tarttua silloin, kun se on ja sitä pitää työstää. Nämä asiat ei tapahdu itsekseen, jos me halutaan parantaa jotain, jos me halutaan saavuttaa jotain, mikä kestää oikeasti pitkään.
Mikkojen kasin tarkentii Seven of Autumn, eli tämä on lanttien seiska. Ja tämä meinaa sitä kärsivällisyyttä, hedelmällisyyttä, hedelmällistä maaperää. Eli sen sijaan, että keskitytään tähän miekkojen kasiin, missä me annetaan ahdistuksen ja pelkojen, sanomattomien ajatusten, huolien saartaa meidät tälleen eristyksiin, niin keskitytään siihen lanttien seiskaan, hedelmälliseen maaperään, lojaalisuuteen, kärsivällisyyteen ja siihen, että kun me hoivataan niitä oikeasti tärkeitä ja hyviä ajatuksia ja tunteita, niin me tiedetään, että ne kasvaa. Samalla tavalla ne kasvaa nämä huonotkin ajatukset. Ihan miten sä meni tämä hieno intiaanien sananlasku, että meissä kaikissa on kaksutta ja kumpi niistä voittaa? No se, kumpaa sä ruokit. Eli kumpaa sä haluat ruokkia. Lanttien seiskaa vaan miekkojen kasia. Jos sä haluat ruokkia tai elää tässä miekkojen kasin energiassa, niin vittu ne kasvaa ne huolet, murheet, ajatukset, paskat jutut ja nimenomaan siellä sun päässä. Vai haluaisit keskittyä tähän lanttien seiskaan siihen, että pitkäjänteisyydellä, omistautumisella ja hyvällä huolenpidolla hyvät asiat kasvaa ja tulee kantamaan hedelmää sun sisässä ja elämässä. Se on ihan sun oma valinta, mihin sä haluat keskittyä. Mutta mä luulen hyvin, hyvin vahvasti näiden upeiden, ihanien, kauniitten korttien perusteella, että täällä valitaan nyt se lanttien seiska, kunhan päästään pois tästä miekkojen kasin energiasta. Ja niin kuin mä sanoin, kaikki ei kuitenkaan ole sitä laa, vaan sieltä nousee myös ne asiat, mitkä pitää käsitellä. Otetaan omat itsemme ja se toinen ihminen vastaan niin kuin ihan kaikkineen valot ja varjot, koska siitä maailma koostuu noin niin kuin muutenkin. Pitätään tähän loppuun vielä, mitä on Jumalattaren tai Jumalattarien viestit meille. Kevätpäivän tasaus ja mun örvelyille viestejä tähän loppuun. Oho. Sekhmet, be strong, ole vahva. Ja hän sanoo, you are stronger than you think you are and your strength assures happy outcome. Eli olet vahvempi, mitä sä luulet, että oot ja sun voima enteilee onnellista lopputulemaa. Eli voimalla eteenpäin, päättäväisyydellä, asiat ei tule helposti, mikä elämässä tulee helposti, ei sitten yhtään mikään. Ja sitten jo, Excel Medicine Woman. You are channel for divine healing power. Ja tämä puhuu paranemisesta, parantamisesta. Sä oot kanava jumalaisille paranemisvoimille. Voiko se sanoa noin? Voi. Pakan pohjalle jäi aine, leap of faith. Tässä on tätä narrin, eli oinaan, eli uuden alun energiaa. Take a risk and put your heart's true desires into action. Eli ota riski ja laita sun sydämen tosi halut toimintaan. Eli asiat tulee paranemaan, jos sä kautta te ootte tarpeeksi halukkaita ja päättäväisiä siihen, että ne halutaan selvittää. Jos te uskotte siihen, jos sä uskot siihen, että asiat voidaan selvittää, ihan mikä tahansa voidaan selvittää, että sä tiedät. Mun mielestä ihan kamalan kiva viesti tuli tälleen kevään kynnyksellä. Kertokaa fiiliksiä. Tosiaan oli se arvonta. Tämän päivän loppuun tai keskiyön asti on vielä osallistumisaikea. Se on edellisen videon kommenttikenttään kommentoiti. Käykää katsoa se. Ja joo, sen te saatte sitten ensi viikolla. Ja mua voi seurata Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja jos sua kiinnostaa, tilata multa henkilökohtainen tarot. Tulkintaohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Oo ystävällinen ja luen ne ohjeet tarkkaan. Siellä on kyllä kaikki info, mitä sä tarvitset. Ja me mennään näillä. Olette mulle tosi rakkaita, te olette ihania ja ihanaa ostaraa ja kevätpäivän tasausta ja kevään alkua ja astrologista uutta vuotta. Me nähdään taas. Moikka!